råddigt på det sättet eller inte. Vi ser. Så att fråga om det är någonting som är oklart. Temat fortsätter nu, det är kost för idrottande ungdomar då, som är kvällens tema. On nimi on siis Diana Haldin. Mä oon laillistettu ravitsemusterapeutti, terveystieteiden maisteri ja lisäksi mä oon erikoistunut urheiluravitsemukseen. Ja se oli myös mun oma urheilutausta, mikä sai mut lähteä opiskelemaan ravitsemustiedettä. Eli olin urheilulukiossa ja olin kipeä koko ajan. Ja kiinnostuin sitten ravitsemuksesta ja lukion jälkeen lähtin huonolla kielitaidolla Kuopioon yliopistoon opiskelemaan ravitsemustiedettä. Sillä tiellä sitten. Jag har nu jobbat i över 15 år, snart 20 år som näringsterapeut. Första halvan av den tiden så jobbade jag främst som barnnäringsterapeut. Han jobbar med mycket familjer, både familjer som hade idrottande barn, ungdomar, men också vi som inte hade idrottande barn och ungdomar, utan helt lite mer så här allmänna kostfrågor och kostutmaningar. Och det här med idrottsnutrition är någonting som jag hela tiden vill liksom vidareutbilda mig inom. Och nu i somras fick jag chans till studera tillsammans med australiensiska dietister. De har då chans till studera till sportdietist och den utbildningen gick jag då i somras. Så det var en jättegivande utbildning och någonting som jag hoppas jag verkligen kan ta med mig mer av hit också. Mä muistutan kuitenkin teidät, että vaikkapa mä nyt tuun tänne niin kuin urheiluravitsemuksen asiantuntijana, mutta te olette teidän perheen asiantuntija. Vaikkapa mä voin jakaa se, että mitä tutkimukset sanoo, mitä mun työkokemus sanoo. Te kuitenkin tiedätte paremmin, mitä siellä teidän perheessä toimii. Mutta mä haluan vähän niin kuin haastaa tai kannustaa teidät kuitenkin miettimään, onko se hyvä aina jatkaa samalla tavalla kuin aikaisemmin, vai onko se ihan hyvä vähän ottaa askel taaksepäin ja katsoa vähän ne omat tavat ja omat rutiinit. Onko siellä jotakin, mitä voidaan tehdä toisella tavalla? Voi olla, mutta voi myös olla, että ei ole. Ja sitten ei tarvitse väkisin tehdä niitä muutoksia, jos ei ole siellä mitään syytä siihen. Och jag hoppas att mina slides byter nu. I alla fall ser det ut så för mig att mina slides byter här. Så jag hoppas att ni är redan på tredje sidan där. Många gånger när man kommer som till min mottagning så vill man veta vad ska jag göra bättre, vad gör jag för fel. Men jag brukar fråga där, oberoende om det är en föreläsning eller om det är på min mottagning, att vi kollar också upp att vad är det du redan gör bra. Jag frågar ofta det här av mina klienter eller av mina deltagare på föreläsningar, vad gör du redan bra? Så att vi tar den synvinkeln och liksom inser det att vi gör redan mycket bra. Era ungdomar gör redan mycket bra om vi tänker på kost, vila, återhämtning. Men sen frågar jag att vad är det som du tycker att du ska kunna förbättra? Och det här är någonting som ni kan ta med er från den här kvällen, lite fundera över er familjs situation. Vad gör ni redan bra? Vad är det som ni gör som stöder er ungdoms idrottsutveckling? Och vad är det som ni vet att det här skulle kanske kunna vara sånt där som vi ska förbättra? Fundera lite på det. Sen så brukar jag fråga av idrotten, vad betyder matglädje för dig? Vad är det som ger dig matglädje? Och är matglädje viktigt för idrotter? Det blir många gånger när vi pratar om kost och vi pratar om det som ett sätt att optimera resultat och så här, så blir det lite att vi glömmer bort att mat är mycket annat också. Vi kan inte bara prata svartvitt om mat. Eli mä kysyn urheilijoilta ja nuorissa sitä, että mitä ruokailo tarkoittaa sulle? Mistä sä saat sitä ruokailoa? Mä saan vähän erilaisia vastaanottoa siitä, kun mä esitän tämän kysymyksen. Jotkut katsoo minua vähän näin, että onko tuo täti tullut väärän ryhmään eteen nyt, että miksi hän puhuu ruokailosta tai ruokailun ilosta meidän kanssa, että mehän olemme urheilijoita. Ja sitten mä saan myös sitä vastaanottoa, että jotkut, joka heti niin kuin hymyilee ja tietää, että tasan tarkkaan, että mistä mulle tulee se ruokailo. Monet sanoo, että silloin kun saa istua rauhassa kavereiden kanssa tai perheen kanssa syödä ja joku mainitsee, että mitä ruokaa antaa heille sitä ruokailoa. Mutta tämä on myös hyvä huomio, kun puhutaan urheilijoiden ruokavaliosta ja ravitsemuksesta.
Och det är en fråga som ni kan lite själv fundera på. Att vad är det som ger er matglädje? Och hur förmedlar ni matglädje vidare till era ungdomar? Att vi inte gör kosten heller för svartvit, att det bara handlar om att optimera någonting. Men på kvällens agenda så har vi går igenom det här varför. Vad är det egentligen vi har för målsättning? Varför ska vi prata om kost? Varför har vi en hel kväll idag när vi pratar om kosten? Vad är det vi vill uppnå med det? Och sen går vi igenom att hur gör vi det i praktiken då? Inte att hur vi pratar om kosten i praktiken, utan vad är det som vi menar när vi pratar om kost för idrottare? Sen hade jag på förhand frågat lite att vad är det som ni funderar på? Vad skulle ni vilja att vi tar upp? Och jag fick jättebra frågor. De flesta handlar där kring just det här så kallade tillskott, men just i kombination med idrott, alltså sporttryck, återhämtningstryck. Så det kommer vi att behandla lite, för jag förstår att det är en sak som ungdomarna nog funderar på, så man lätt går lite vilse i den där djungeln. Sen där då till sist, att vad är det som jag ser på min mottagning? Vad märker jag av där? Dela lite av det utan till liksom avslöja någons individuella funderingar. Kun puhutaan siitä, että kasvataan urheilijaksi, voidaan jakaa se 3 alueeseen, eli tietoa, taitoa ja asenne. Tieto on se, että tiedetään, mitä se pitäisi olla, eli mitä on niin kuin terveellinen ruokavalio, mitä on hyvä ruokavalio nuorille urheilijoille. Mutta se ei riitä, että meillä on sitä tietoa. Tästä on aika paljon tutkimuksia tehty myös, että meneekö se aina käsi kädessä se, että on sitä tietoa. Nähdään toki, että ne, joilla on enemmän tietoa, luultavasti heidän ruokavalio on lähempää sitä, mitä voisi tukea heidän urheiluuraa, mutta se ei välttämättä mene aina niin kuin käsi kädessä heti, vaan tarvitaan myös sitä taitoa siihen. Eli tarvitaan sitä, että miten saadaan tämä tieto siirtymään siihen käytäntöön. Se ei riitä sitä, että me tiedetään, miten pitäisi syödä, tai tiedetään, että on tärkeää syödä tarpeeksi, jos se ei toteutuu käytännössä, koska ei ole sitä taitoa siihen. Sitten se kolmas asia, mitä ehkä on tavallaan on se vaikein tai se haastavin, se on se asenne. Minkälainen asenne on siihen niin kuin ruokaan, minkälainen asenne on siihen kehoon, omaan kehoon tai muiden kehoihin, mitä se asenne on. Ja miten me aikuiset puhumme ruoasta, kehoista, näin. Mitä on se asenne? Ja myös se, että mitä on se meidän asenne aterioiden kohteen. Kunnioitetaan me ne ateriat tarpeeksi paljon, että esimerkiksi se, että syödään niin kuin ruokapöydässä, vai onko se ne ateriat vain jotakin, mitä tehdään niin kuin vähän ohi mennen? Mitä meidän oma? Me palataan siihen keskusteluun vielä. Tämä on luultavasti se illan niin kuin sotkuin slaidi. Mulla oli todella haastetta, että mitä mä saan tää niin kuin teille niin, että saatte jotakin irti siitä. Mä en tiedä, saatteko te mitään irti siitä, mutta tämä suomenkielinen teksti on ainakin nyt sinisellä, ruotsinkielinen mustalla ja käännökset siellä sitten. Mä sanoin siellä alussa, että me aloitetaan kysymyksellä miksi. Ja mitä on se tavoite? Ja sitten meidän pitää vielä tietää, että mistä puhutaan. Puhutaanko lapsista, puhutaanko nuorista vai puhutaanko huippu-urheilijoista. Siellä on ne tavoitteet vähän erilaisia. Ja sitten vielä lisäksi, että onko se tavoite terveys vai onko se suoritus. Ja mä voin heti tähän alkuun sanoa, että se suoritus se ei tapahtu, jos ei terveys on paikalla. Että aina se terveys ensisijaisesti. Ja vielä tärkeämpi se on, kun puhumme nyt niistä nuorista, että jos heidän terveys kärsii tässä iässä, se ei niinku, se urheiluura jää lyhyeksi. Men om vi ser där först tänker vi bara på barn, alltså nu pratar jag om barn i lågstadiet. Så då är det ungefär det vad vi vill, vad målsättningen är med kosten. Så att trygga barnens tillväxt. Upprätthålla deras motivation. Det är så mycket kul att få på den där kvällsträningen om man har ätit de där måltiderna under dagen. Kommer man hem och har inte riktigt ätit i skolan,
inte lockar det till far på den där träningen då på kvällen. Så det är till upprätthålla den motivationen, till lägga en grund för att det ska vara kul till far på träningar. Och sen att man bygger bra rutiner. Rutiner som funkar och som man kan vidareutveckla sen vidare. Då jag säger att man bygger bra rutiner så menar jag inte att man slår fast rutiner och så lever man enligt de rutinerna hela tiden. Jag kan berätta från egen familj. Jag berättade samma exempel på ett idrottsseminarium i höstas. Om någon av er var där så hörs ni det redan. Men i vår familj så hade vi i höstas en sån situation att torsdagar var för oss alltid en sån här lite stressig dag. Alltså middagen skulle vara klar redan klockan 4, halv 4 tiden, och så skulle vi iväg 4:30. Och det gick nog för det mesta bra och det funkar riktigt bra. Men sen så kom det då den här torsdagen då det inte var så tajt tidtabell. Och väl via butiken hem ungefär och kom hem, började göra mat där i lugn och ro. Och så kommer min 12-åring då. Mamma, är maten snart klar? Ja, det tar nog en halvtimme ännu. Jag gick upp och fortsatte med sitt och så kom man tillbaka. Nej, nu måste jag ta ett mellanmål, att nu är jag så hungrig. Okej, ta ett mellanmål då. Det är 10 minuter tills maten är klar, men att är det nog så här usligt nu så ta ett mellanmål. Och sen efteråt började vi fundera på vad är det som händer riktigt här nu. Och då var det situationen den att det är någon som önskar att bli insläppt där. Kanske Martin får släppt in där. Situationen var den att min son hade då jumpa de 2 sista timmarna på torsdagar. De får mellanmål i skolan före jumpa. Sen har jag ju märkt den här hösten att han har verkligen börjat liksom ge allt på de där jumpatimmarna. Men eftersom vi har vi middagen klar 3:30 tiden när han kom hem 2:15, så var det ganska passligt där. Han fick äta med samma. Men den där dagen då när vi inte hade så tajt tidtabell så blev det blev som för länge för honom. Efter jumpan så var han helt slut och så tog det ju då nästan, vad var det, 1,5 timme tills middagen var klar. Och det blev för länge. Så vi hamnade då till fundera om våra det här rutiner där. Att okej, på torsdagar har vi inte middagen klar där 3:30 tiden så är det ett mellanmål som gäller. Och då fick vi det. Så även om jag liksom utbildade in där så inte kommer jag heller på helt av mig själv så att då behövs det ett extra mellanmål. Men att rutinerna har vi och då kan man bygga bra vidare på dem. Man reagerar och man reflekterar, varför händer så här? Och så jobbar man in nya rutiner som funkar i den situationen då. Flyttar vi då sen över till de här ungdomarna som vi fokuserar på idag. Så där är det samma tillväxten. Eli myös nuorille se kasvu on tärkeä ja se on se, mitä me halutaan taata. Mutta vielä lisäksi nuorilla on se kehitys, sekä se fyysinen kehitys että psyykkinen kehitys, mitä tapahtuu nuoruusiässä. Siihen se on niin tärkeää, että tulee tarpeeksi paljon energiaa, että se vaatii energiaa. Samalla tavalla kuin mitä lapsille, myös nuorille sen motivaation takia. Ruokavalio on tärkeä. Mutta tässä iässä vielä lisäksi, nyt tulee että joku muu, nu kommer att någon annan tog kontroll över presentationen. Ja, vi ska se, kanske ändå får byta mina slides. Det var då att i den här åldern så är det ännu det att skeletthälsan håller på att utvecklas. Eli luuston terveys tulee lisäksi tästä iässä. Se on semmoinen todella haavoittava aika. Eli tässä vaiheessa pitää rakentaa luuston terveys. Sitten vielä lisäksi tässä iässä on tämä hormonitoiminta, että se oikeasti lähtee käyntiin ja että se pysyy hyvässä mallissa, se hormonitoiminta. Siihen tarvitaan vielä tarpeeksi energiaa. Tässä iässä rakennetaan se keho, joka kestää myös kovaa harjoitus pitkäjänteisesti. Se ei välttämättä tarkoita, että tässä iässä pitää olla sitä kovaa harjoitus, mutta rakennetaan semmoinen keho, joka kestää sitä jatkossa, jos urheiluura jatkuu. Ja tässä myös se, että onko se kyse terveydestä vai suorituksesta, ne menee vähän käsi kädessä. Jos terveys kärsii, myös suoritukset kärsii. Ei välttämättä heti, mutta pikkuhiljaa. Tässä oli nyt viime viikolla oli Sportlivissä todella hyvä jakso. Suosittelen kovasti, että katsotte sitä, jos ei ole
Nyt joku muu kyllä käyttää tämä mun esitys. Osaatko auttaa, Martin? Miten mä saa tämä niin takaisin? Joku piirsi nyt mun slideille. Ja, ett ögonblick, jag försöker reda ut. Okei, tack. Eli tuo Sportslivin jakso suosittelen kyllä kovasti. Alexandra Enlundin jakso siellä, että mitä se tarkoitti, kun ei ollut tarpeeksi paljon energiaa siellä. Ja kaikki nämä, mitä nyt on tärkeää tässä iässä, siihen tarvitaan tarpeeksi paljon energiaa, eli energiasaatavuus pitää olla paikalla, ja sitten vielä lisäksi ne ravintoaineet, mitä tarvitaan siihen, että sitä ruokavaliosta rakennetaan myös, että se on monipuolinen ja tuo niitä ravintoaineita. Mä sain etukäteen todella hyviä kysymyksiä just näistä palautusjuomista, urheilujuomista ja näin poispäin, ja niitä otetaan kohta vähän tarkemmin, mutta mä voin jo tässä vaiheessa sanoa sen verran, että no itse olen kyllä sillä tavalla niin kuin myönteinen niille, eli positiivinen niille, mutta mä mietin tässä iässä, se on myös kyse siitä, että mistä se energia tulee. Että jos just nämä urheilujuomat, palautusjuomat, jos ne tuo liian iso osa siitä kokonaisenergian saannista, ne ravintoaineiden saanti kärsii siitä, koska sieltä ei tule samalla tavalla ravintoaineita kuin mitä tulee niin kuin ruoista. Siitä lisää kohta. Tässäkin iässä rakennetaan ne hyvät rutiinit, ne mitä toimii, mutta myös sellaisia rutiineja, mitä me voidaan sitten tarpeen mukaan aina kehittää. Eli ei tarkoittaa, että ne samat rutiinit pitää aina toimia. Huomioidaan myös se, että mitä tuo sitä ruokailun iloa. Ja se ruoka on myös sosiaalista, eli sitä yhteistä aikaa. Ja kyllä mä suosittelen kaikille, että vietätte aikaa teidän lasten kanssa myös ruokapöydässä. Mä en halua laittaa mitään lisäpaineita teidän hartioille. Mä ymmärrän, että se livspusslet, eli tämä elämän palapeli on tarpeeksi haastava, niin kuin se on. Mutta jos vain on mahdollista, että ainakin joku ateria viikossa tai päivässä jopa olisi yhteistä aikaa siellä ruokapöydässä, se on todella, todella arvokas. Se on myös niin kuin, me aikuiset pystymme myös näyttää sillä, että me arvostetaan sitä ateriaa, ja arvostetaan tietysti sitä seuraamies, mutta arvostetaan sitä ateriaa niin paljon, että rauhoitumme ja mennään syömään se ateria siellä ruokapöydän ääressä ihan niin kuin, yhdessä. Jutellaan päivästä. Tämä on esimerkiksi sellainen asia, kun jos mä teen niitä ruokapäiväkirjoja nuorten urheilijoiden kanssa, me tehdään niitä nykyään Millunger-sovelluksella. Eli se tarkoittaa, että nämä nuoret ottaa valokuvia siitä, mitä ne syö. Ja kyllä välillä tulee myös niitä päiviä, kun katson läpi, että todella vähän ruokaa tulee syöty. Ja sitten kun jutellaan siitä, ja vähän niin kuin tavallaan minua ihmetyttää, että jos se nuori asuu kotona, että eikö kukaan siellä kotona niin kuin huomaa, missä mennään. Mutta sitten voin saada vastauksena, että no kaikki vaan syö oman aikataulun mukaan. Ei kukaan niin kuin tietää, mitä se nuori syö. Ja mä en tarkoita sillä nyt, että teidän pitää olla niin kuin vahtimassa teidän nuorten aterioita sillä tavalla. Mutta kuitenkin onhan se ihan hyvä myös, että me aikuiset tiedämme vähän, että missä mennään. Niin, että me kiinnitämme myös huomiota siihen, että jos ateria koko vähenee samalla kun treenit kasvaa tai treenimäärä kasvaa tai jos nuori viettää paljon aikaa siellä vessassa aterian jälkeen, että me ollaan tietoisia siitä ja voidaan reagoida siihen. Eli yhteistä aikaa, mutta tehkää siitä niinku positiivinen juttu, ei sitä, että olette niinku vahtimassa, että ne varmasti syö. Tämä on varmasti semmoinen ikuinen kysymys, että vems ansvar, kenen vastuu. Mä olen sitä mieltä, että nämä nuoret pitäisi saada ottaa enemmän ja enemmän vastuuta myös näistä asioista, koska kyllä vaan tulee se päivä,
kun he muuttavat pois kotoa. Ja se on todella hyvä, että he ovat saaneet harjoitella rauhassa kotona niin kuin etukäteen, että vähän huolehtia sitä omasta ruokavaliosta myös. Mutta emme nyt vielä tässä iässä voi ulkoistaa se täysin heidän vastuulle. Ja monesti kun mä juttelen vanhempien kanssa, mä saan sitä vastausta, että kyllä tämä some on se, mitä vaikuttaa eniten nuorten syömiseen. Mutta yllättävän paljon mä saan sitten niin kuin vastauksia, kun mä juttelen nuorten kanssa, että miksi he syö sillä ja tällä tavalla. Ne sanoo, että niin, että mun äiti sanoo tai mun isä sanoo tai kotona tehdään näin. Että mä saan vähän semmoinen käsitys niistä keskusteluista, että me ollaan ehkä tärkeämpi roolimalli kuin mitä me uskomme. Että me uskomme, että on se some ja kaverit, joka vaikuttaa eniten, mutta yllättävän paljon kyllä ne nuoret katsoo, mitä vanhemmat tekee tai kuuntelee, mitä vanhemmat sanoo. Se ei välttämättä ehkä näky siellä kotona. Kyllä se sitten vaan tulee esille sekin. Toki on myös some ja kaverit ja kaikki muut vaikuttajat siihen. Vaihtuuko se nyt, tällä luki joku, että synkronisera med presentatör. Vaihtuuko se nyt mun slaidit, eikö niin? Den här bilden kommer sen på finska, eli tämä kuva tulee vielä suomeksi tämän jälkeen. En onnistunut saamaan se samaan kuvaan sitten. Det här från Olympiska kommitténs utvecklas till elitidrottare-boken. Den som används till exempel i idrottsgymnasiet. Nu syns det ingenting. Eller det syns bara en gammal slide. Slide 6. Okej. Ja. Det blev... Alltså det är någon som har tagit över den här... Vet du Martin vem som har tagit över min det här hallinta? Nej, men syns det nu alltså dia nummer 7? Ser ni dia nummer 7? Nej, det är nummer 6 ännu. Jag slipper inte tydligen till byt. Synkronisera med presentatör. Ska jag försöka trycka den eller? Prova. Nu får det tillbaka till 6:an. Syns det nu då? Nej. Jag fick bara ett meddelande här att någon har tagit över den här kontrollen över presentationen. Ja, just det. Sen kom det nog röda streck, men något mer vet jag inte om det här nu. Jag tror jag pratar så länge du får reda ut det där, Martin. Jag kan nog pröva bort delningen och se om vi får på det tillbaks. Eller så pratar jag så länge du får kolla upp vem som har det här hand om den presentationen. Jag tror nog. Ser ni fortsatt slide 6? Ja. Men jag prövar ta bort delningen. Ska vi se. Här, det ser inte ens ut som jag har på någon delning. Det är någon som har tagit över här för mig då. Jag vill lägga på nytt, ska vi se om det går bättre då. Ingen som erkänner att ni har hand om den här delningen. Nej. Se om det kommer en ny presentation här. Nu ser det i alla fall bättre ut för mig. Hoppas det gör det för er också. Ser det nummer 7? Ja, nu verkar det fungera. Yes. Men nu får ingen annan ta kontroll över den här delningen på nytt. För vi har mycket vi ska prata om ännu. Men jag kan ju, eftersom ni verkar se vilken slide jag är på och kanske hur många det är, så kan jag ju trösta er med att jag har inte 50 slides som jag kommer till vis. Jag hade väldigt många när jag förberedde det här, men jag tar ju bort hälften. Så vi ska inte genom 50 slides. Så ingen behöver vara orolig på det sättet. Okei. Eli tämä kuva tulee kohta myös suomeksi. Mä näytän sen nyt ensiksi ruotsiksi sitten. Så att det här kommer från Olympiakommitténs bok
utvecklas till idrott är den som används till exempel i idrottsgymnasiet som övningsbok då. Och det är att energiintaget är den viktigaste näringsfaktorn för din prestationsförmåga. Även om vi det här, många pratar om de här små detaljerna, men det är hela tiden det där energiintaget som det hänger på. Även om vi ska ha alla små detaljer på plats med för lite energi så blir det inte, då blir inte prestationsförmågan ändå optimal. Sen där till höger, att vilka situationer kan vara sådana då energibehovet ökar. En ganska sån här typisk situation är ju till exempel om man flyttar hemifrån efter högstadiet och börjar bo på internat. Är det då på ett idrottsgymnasiet eller är det på en annan skola med att man flyttar hemifrån? Och sen hamnar till att ta hand om den här egna matlagningen, handla sig på ett mer sätt än vad man har gjort tidigare. Och kanske samtidigt så trappar man upp träningen en nivå. Så det brukar vara en ganska typisk situation när det blir lite utmanande. Men att tillräckligt energiintag förbättrar återhämtningen, minskar risken för överträning och hjälper till att upprätthålla det här en normal hormonaktivitet. Mä otan sen vielä suomeksi. Mun mielestä tämä on niin tärkeä slaidi, että mä halusin ottaa sen ihan näin sekä suomeksi että ruotsiksi. Mutta suorituskyvyn kannalta se tärkein ravitsemustekijä on, että saadaan tarpeeksi energiaa. Eli vaikkapa kaikki yksityiskohdat olisi siellä niin kuin paikalla, jos ei saada tarpeeksi paljon energiaa, se ei kuitenkin riittää. Ei voida sillä niin kuin optimoida sitä suoritusta. Eli siis riittävä energiasaanti tehostaa palautumista, pienentää ylikunnon riskiä, tukee normaalia hormonitoimintaa ja kaikki nämä on niin tärkeää. Ja aika semmoinen tyypillinen vaihe, kun tämä voi olla vähän haastava, on just jos muutetaan pois kotoa esimerkiksi yläkoulun jälkeen, muutetaan asuntolaan tai oman asuntoon. Eli samalla kun saadaan mahdollisuus tai joudutaan hoitamaan se oma niin ruokahuolto, eli käydään kaupassa, tehdään ruokaa. Samalla ehkä myös treenimäärä kasvaa, että seuraavaan tasoon mennään. Tämä on sellainen asia, mitä me aikuiset, joka on näiden nuorten urheilijoiden ympäri, meidän pitää olla mukana tukemassa tähän, että he myös niin kuin uskaltaa syödä tarpeeksi paljon. Mä oon tänä syksynä kiertänyt aika paljon näissä yläkoululaisten eri ryhmissä. Se on näitä urheiluluokkia ja yläkoululeireillä. Ja mä muistan siellä aika syksyn alussa, kun mä olin käynyt ehkä, olisiko se ollut 6 ryhmää, missä mä olin käynyt sitten. Ja ainakin puolet niistä kerroista mä olin saanut jo kommentti siitä, että he olivat huolissaan painostaan. Eli sain joku kommentti, että kyllä mä olisin parempi urheilija, jos mun paino ei olisi näin paljon tai jos olisin kevyempi. Ja kun toisessa ryhmässä kun kysyin sitä, että miksi ravitsemus on tärkeä nuorille urheilijoille, sain myös niin kuin vastauksena, että sen takia, ettei meistä tule ylipainoisia. Ja vielä joku toinen vastaava kysymys. Että kuitenkin niin kuin, onhan se semmoisia vastauksia, kysymyksiä, asioita, mitä he miettivät. Mutta sitten kun tämä on se fakta, että riittävä energiasaanti on tärkeää, että pitää uskaltaa syödä. Ja tähän ikään kuuluu myös sitä kasvua. Se ei ole niin kuin, että he ymmärtää myös, että se on ihan luonnollista. Eli painon pitää myös nousta. Se ei ole merkki siitä, että ollaan syöty liian paljon. Tämä slide on valitettavasti vain ruotsiksi, mutta mä otin sen kuitenkin mukaan. Se on niin hyvä. Det här från den hållbara skidåkaren. Den hittar ni om ni till exempel går på skidor.com. Så det är svenska landslaget som har gjort den hållbara skidåkaren. En broschyr som är jättebra. Löns att läsa igenom den. Och det där att vilka de här tecken på energibrist. Just det här med ovanligt trött. Man kanske orkar med träningen men inte med vardagen där runt omkring.
hela tiden lite får mer sjukdagar än vad som nu kanske är riktigt normalt. Och dessutom har man några förkylningar eller skador, så tar det så mycket längre att återhämta sig från dem. Sen så någonting som är ganska överraskande för många är att det med tecken på energibrist så kan det påverka aptiten. Men inte på det sättet att man blir mer hungrig, utan istället kan det liksom vara att man inte blir hungrig. Det sitter både i kliniskt arbete då på sjukhus, men sen helt med idrottare som jag har liksom diskuterat med då. Att det inte alltid är det att alltså har man energibrist och tappar dessutom matlusten, så då måste man bara få knäckt det där, så man måste bara få in den där tillräckligt med energi, tillräckligt med mat, tillräckligt många måltider, för sen får den där matlusten tillbaks. Sen en viktig mätare för flickor är ju mensen. Har man mens, har den startat som den ska, är den regelbunden, att funkar den som den ska. Sen där till höger är det med de här ska säga, det som syns på träning. Eli tänne oikealla puolella sitten enemmän nämä asiat, mitä huomataan treeneissä. Monet sanoo se sillä tavalla, että he huomaa, tai he kokee, että he satsaa enemmän siihen treeneihin kuin mitä he saa irti siitä. Myös se, mitä tällä alussa nostettiin, eli se motivaatio just, että ei huvittaa mennä. Myös jos on semmoisessa urheilulajissa, että keskittymiskyky on aika tärkeä, siihenkin huomataan se vaikutus. Mutta suosittelen, että vaikkapa googlaatte den hållbara skidåkaren, eli skidor.comista sen löytyy ainakin todella hyvä esite. Me otetaan, tuo menee varmasti niin pieneksi, että ei se välttämättä enää näkyy. Tämä tuli nyt syksyllä. Aika paljon ollaan aiemminkin puhunut REDistä, relativ energibrist i sport. Se oli suhteellinen energiavaje urheilussa. Aika paljon ollaan aiemminkin puhunut siitä, mutta nyt tuli semmoinen uusi konsensuslause, mutta tämä menee nyt niin pieneksi, että hypätään sen yli ja otan sitten se TV-urheilijan vastaava kuva siitä. Eli just se, että missä kaikissa osa-alueissa nähdään se, että se energiavaje, mitä se energiavaje heikentää, millä tavalla. Tämä, mitä on todella tärkeää nuorten kohdalla, eli se, että halutaan niin paljon terveitä harjoituspäiviä kuin mahdollista, että ei haluta niitä pitkiä taukoja flunsien ja vammojen takia. Me halutaan niitä hyviä terveitä harjoituspäiviä, mutta se on yksi asia, yksi tärkeä asia, mihin tämä vaikuttaa. No se oli pitkä alustus siihen, että miksi se on tärkeää ja mitä se tieto on siellä sen taustalla sitten. Ja hypätään eteenpäin, mitä se taito on, vad är färdigheten, miten tämä näkyy siellä käytännössä sitten. Ja se ei ole mitään monimutkaista, mutta se alkaa siitä, että ateriarytmi on kunnossa. Eli ainakin sitä 5 ateriaa pitäisi olla. Ja lisäksi varsinkin, jos on ne aamutreenit, tarvitaan vielä se välipala sen aamutreenin jälkeen, että sitten on ainakin 6 ateriaa päivässä. Ja voi olla tarvetta, että lisätään vielä joku toinen välipala jossain kohdassa. Se, ettei tule liian pitkiä taukoja, vaan oikeasti tulee säännöllisesti syöty, että keho ehtii myös niin kuin sulattaa sitä ruokaa, ottaa se käyttöön ennen kuin seuraava treeni alkaa. Tämä on niin helppo sanoa, mutta sitten se ei ole niin helppo siellä käytännössä. Eli mä annan näille nuorille aika usein se tehtävä, että suunnitellaan se oma aikataulu, eli se oma päivä. Vilka tider har du träning, vilka tider har du skola, och så lägger vi in måltiderna där omkring. Och är det sådana här rutindagar så är det ganska enkelt. Men får man det till sen i verkligheten. Och det är sen en tävlingsdag, man faktiskt ser över det där, vilken tid har jag starttid, vad ska jag ha gjort för det? Och vilken tid ska jag vara på plats? Vilken tid får jag hemifrån? När har jag möjlighet till ett måltid för jag far? Och hur länge blir det då däremellan? Så att man verkligen har på koll också när man tänker äta.
annars blir det så lätt att de här måltiderna glöms bort. Rutindagar kan det funka bra, men är det några specialdagar så blir det lite att då hamnar man nog tänkt till här. Och här behöver de hjälp, de här ungdomarna. Vi hoppar direkt till det här mellanmål, för det blir det är ganska ofta de som blir på ungdomarnas eget ansvar. Vad jag nu har för erfarenhet av tiden som barnnäringsterapeut och tiden här med de här ungdomarna, så är det lite mer ta det eget ansvar för mellanmålen, men att föräldrarna kanske mer då för huvudmåltiderna. Eli todella tärkeä muistutus, että se välipala olisi riittävä iso välipala. Se välipalan tarkoitus ei ole vain se, että siirretään se nälkä vähän eteenpäin, vaan se on oikeasti yksi ateria. Eli se tuo osa sitä energiatarpeesta kuitenkin. Ja se, että suunnitellaan oikeasti, että ei välttämättä nyt, jos on mahdollisuus syödä se välipala kotona. Se on ihan ok, että katsotaan mitä nyt kaapissa löytyy ja otetaan se tai valitaan sieltä. Mutta sitten jos on tarkoitus syödä se välipala jossain muualla, että mennään treeneihin suoraan koulun jälkeen tai on aamutreenit ja sitten kouluun. Sitten oikeasti suunnitellaan, mitä se välipala on ja niin, että se on mukana, että se on saatavilla siellä. Että ei vaan suunnitella, että mä syön välipala aamutreenin jälkeen, mutta se aamupala puuttuu. Ja käytetään näitä apuvälineitä, eli kylmälaukku, termospullo. Termospullossa säilyy sekä niin kuin, lämminnessä tai lämmin ruoka säilyy lämpimänä, mutta kylmä ruoka säilyy kylmänä sitten. Eli voidaan käyttää myös niin kuin jogurteihin ja smootheihin sitten se termospullo, jos halutaan sillä tavalla saada se säilymään. Ja mietitään se, että mitä olisi hyvä välipala, mitä toimii, mitä otetaan mukaan ja mitä on ne vaihtoehtot, mitä syödään sitten kotona. Varsinkin kun mä juttelen näiden, jos mä sanoisin lukioikäisten kanssa, mä ehkä en ole juttellut niin paljon yläkoululaisten kanssa sitä nesteen määrästä, nesteen tarpeesta, mutta lukioikäisten kanssa enemmän. Ja siellä mä huomaan, että monilla on todella hieno niin kuin rutiini ottaa mukaan se juomapullo treeneihin, mutta yllättävän vähän tulee ehkä juotu siitä kuitenkin. Så jag ser, speciellt när jag pratar med lite äldre idrottare, jag måste erkänna att jag har inte pratat så mycket med det här i högstadieåldern om vätska och vätskebehov och vätskemängd och så jag kan inte säga att jag har riktigt erfarenhet av hur de sköter den delen, men det som jag ser med de här äldre, alltså gymnasieåldern, så är att många har jättefin rutin på att ta med sig vätskan, men sen så blir det inte alltid att den blir, alltså det är ganska mycket kvar i den där vattenflaskan eller drickaflaskan, sportdrickaflaskan, när de väl kommer tillbaka från träning. Där kan ni ha annan erfarenhet än vad jag har av det, men det är någonting som jag jobbar på med dem, att fint att du har med dricka, men se till att det blir använt. Tämmöinen nyrkkisääntö, mitä sanotaan täällä Suomessa, on, että juodaan pari litraa päivässä ja lisäksi puolesta litrasta litraan per tunti treeni. Mutta tämä on semmoinen, että aika yksilöllistä se on kuitenkin. Ja ei niin, että juodaan niin kuin ämpäreitä, mutta kuitenkin, että huolehditaan siitä, että tulee se puolesta litrasta litraan per tunti treeni, ei välttämättä niin kuin tulee juotu sen treenin aikana, vaan sitä voidaan sitten treenien jälkeen korvata myös, mutta ainakin osaa siitä treenien aikana. Tämä on niin kuin Terve urheilijan infograafista ja siellä he neuvoo, että jos on 1,5 tunnin treenit, sitten juomana voisi olla vettä. Mutta mä sanoisin vielä, että tuo vähän vaihtelee, että onko se enemmän kuin 1 treeni päivässä, esimerkiksi se vaikuttaa tuohon, minkälainen lämpötila se on, miten muuten ollaan syöty sen päivän aikana. Toki ei sillä tavalla, että jätetään ateriat syömättä ja sitten vaan huolehditaan sitä, että on urheilujuoma treenien aikana, koska sitten oli just tämä haaste, että ei saada niitä ravintoaineita. Mutta mä en
en ihan niin mustavalkoisesti laittaisin sitä, että jos on alle 1,5 tuntia, että ei ole muuta kuin vettä sitten juomana. Että se vähän vaihtelee sen mukaan. Ja sama myös, että jos on yli 1,5 tunnin treenit, ei välttämättä heti tarvitse olla se urheilujuoma. Se riippuu niin paljon siitä tilanteesta. Otetaan vähän sitä urheilujuomasta ja palautusjuomista sitten kohtaan. Ja tässä iässä laitetaan ne rutiinit, niin kuin ollaan täällä aiemmin sanonut myös, että ei tarvitsemme tehdä tästä liian iso juttukaan, mutta se on semmoinen, mitä sitten niin kuin vaikuttaa enemmän ja enemmän, miten vanhemmaksi tai miten enemmän sitä treenimäärää nousee. Esimerkiksi, että sen takia se on hyvä laittaa ne rutiinit jo tässä iässä. Mä sanoin jo, että tämä ikä on todella tärkeä sen luuston terveyden kannalta. Se on aika semmoinen sore bar-tid, eli haavoittava aikaa. Jos tässä iässä ei saada tarpeeksi paljon energiaa tai tarpeeksi paljon kalsium, D-vitamiinia, ja jos hormonitoiminta ei toimi, sitten ei välttämättä se luusto niin kuin rakentuu tarpeeksi vahvaksi. Ja se on semmoinen asia, mitä kostautuu sitten myöhemmin. Ja me huolehditaan siitä myös. Ja kyllä, siis Suomessa suositellaan D-vitamiinin lisä kaikille, joka on alle 18 vuotta. Mutta mä sanoisin, että ei siellä mitään maagista tapahtuu, kun täyttää 18 vuotta. Että kyllä voidaan lisätä, siis jatkaa sillä D-vitamiinin lisällä myös sen jälkeen. Men att det är ju inga megadoser av D-vitamin som man rekommenderar, utan det handlar om 10 mikrogram per dag som man rekommenderar där. Så att, men har man mätt sitt värde och sett att det är väldigt lågt, så då behöver man högre än det för att få det till höj, få det till stig. Det är 10 mikrogram är liksom en dos som man använder om allting är bra. Skelettet, det är någonting som jag bekymrar mig mer och mer om skelettet efter att jag själv för några år sedan fick gå med foten i gips. För jag kan ju bara konstatera att mitt skelett hade inte blivit tillräckligt välbyggt. Och mycket av det som jag ser nu när jag diskuterar med ungdomarna, så är bland annat att det blir inte tillräckligt med kalcium. Jag brukar fråga då när jag är ute och pratar med 20-åringar att hur mycket mjölkprodukter vad man ska ha för att få tillräckligt med kalcium. Och det behöver inte vara mjölkprodukter, det kan ju vara andra produkter som är berikade med mjölk, alltså kalcium, eller som kaura, sojaprodukter där. Det handlar om, i den här åldern så handlar det om 4 portioner. Och det är då, en portion är då 2 deciliter mjölk eller yoghurt, eller produkter då som ersätter mjölk, yoghurt, eller 2 skivor ost motsvarar 1 portion. Och där behöver man 4 portioner per dag för att få tillräckligt med kalcium. Jag var inför ett idrottsseminarium i höstas, så hade jag grävt lite djupare i de här studierna. Och där konstaterade jag det här med förebyggande, alltså att verkligen sats på i den här åldern till bygg ett starkt skelett. Det är det bästa vi kan göra. Det är så svårt, kanske nästan omöjligt att reparera senare. Me sain mahdollisuuden kaivata vähän näitä tutkimusartikkeleita sitten syksyllä, ja kyllä siellä vaan voidaan todeta, että se ennaltaehkäisy, eli oikeasti se, että rakennetaan se luusto tässä iässä, on todella, todella tärkeää. Se on semmoinen, mitä emme voi niin kuin myöhemmin sitten korvata, jos se jää tekemättä tässä iässä. Ja olen kyllä vähän huolissaan nuorten luustosta. Är det några frågor så här långt, Martin? Har det kommit någonting i chatten, eller ska jag bara fortsätta? Ingenting ännu i chatten, så om inte någon har någonting att fråga nu såklart, så är det ju läge att göra det nu, eller så gör man det senare, eller lägger i chatten. Voi laittaa chattiin tai esittää kysymyksen nytkin, jos haluaa. Hyvä, joo, eli saa aina niin kuin keskeyttää ja kysyä niin, että me tiedätte, että te olette vielä linjoilla mukana.
Ja jos ei halua, se näkyy siellä tallennuksessa, sitten voitte jättää se kysymys siihen loppuun. Mutta tämä sama urheiluseminaari eteen viime syksyllä pääsin kaivaamaan niitä tutkimusartikkeleita ja näyttää, että mitä se on. Ja kyllä se konsensus siellä, kun katsotaan nuorten urheilijoiden kehitys ja miten se ravitsemus on siellä niin kuin tukemassa sitä, siellä se painottuu siihen, että me vaikutetaan siihen terveyteen, että rakennetaan oikeasti se terveys, koska se on se, millä sitten voidaan jatkossa, niin kuin sen päälle kun on rakentanut sitä vahvaa keho, että on tarpeeksi paljon energiaa ollut, että se oikeasti riittää siihen treeneihin, kasvuun ja kehitykseen. Sillä pystytään rakentamaan se vahva keho, joka sitten kestää niitä treenejä jatkossa. Ja se fokus pitää olla se, että tuetaan heidän terveys. Se on se pitkäjänteinen juttu. Ja siellä nostettiin myös tässä iässä esille se että food first, eli se, että ruoasta pitäisi saada se, mitä tarvitaan, sekä ravintoaineita että niin kuin energiaa, eli pääsääntöisesti sieltä. Lisäksi nostettiin muutama tämmöisiä ravintoaineita, mitä on vähän haastavaa, voi olla vähän haastavaa näille nuorille. Eli se on rautaa, kalsium ja D-vitamiinia. No täällä Suomessa meillä on se D-vitamiinisuositus, että se, jos vaan muistetaan ottaa, se ei pitäisi olla meillä niin iso ongelma, vaikkapa emme näe sitä aurinkoa niin paljon, mutta kuitenkin toivottavasti teidänkin perheissä muistetaan ottaa se D-vitamiinin lisä. Ja ehkä joku on jopa päässyt mittaamaan sitä omaa tasoa, ja jos on jäänyt liian matalaksi, sitten tarvitaan vähän vahvempi D-vitamiinin lisä. Kalsium, mä suosittelen kyllä, että se ensisijaisesti tulisi ruoasta, eli ruokavaliosta, mutta jos ei tule sitten tietysti niin kuin lisänä. Se, että miksi mä suosittelen, että se tulisi ruokavaliosta, on, että me saadaan niin paljon muita ravintoaineita näistä tuotteista, mistä tulee kalsium, eli ensisijaisesti maitotuotteita, mutta jos ei maitotuotteita halua käyttää, kyllä soijatuotteet, kauhatuotteet, nämä toimii ihan yhtä hyvin. Mutta ne on kuitenkin myös ne tuo samalla sitä energiaa, ne tuo proteiineja, tuo paljon muita ravintoaineita, että sen takia saadaan niin paljon muuta hyvää siellä kaupan päälle, jos sitä kalsiumia saadaan sieltä. Rauta on kyllä ravintoaine, mitä on meillä aika haastava. Aika vähän, aika harvoin näen niin kuin ruokapäiväkirjoista, että saadaan tarpeeksi paljon rautaa. Se on haastava ravintoaine. Se ei välttämättä tarkoita, että kaikilla olisi matala arvo, mutta kannattaa mitata aina välillä. Ja se on myös, että jos se arvo on niin kuin matalampi, sitten keho tehostaa sitä raudan imeytymistä. Eli se toimii tehokkaampi sitten, jos on matala arvo. Eli sen takia se ei välttämättä ole haaste, että emme saa tarpeeksi paljon ruokavaliosta. Voi olla, että se keho vaan ottaa se paremmin talteen sitten, verrattuna siihen, että jos saadaan paljon ruokavaliosta ja hyvät arvot, ei välttämättä keho ottaa sen talteen. Mutta tässä oli se food first periaate myös, että otetaan oikeasti ruokavaliosta se suurin osa sitä meidän energiatarpeesta ja ravintoaineista. Me saadaan niin paljon muuta kaupan päälle sitten, jos saadaan ne tarpeet täytetty ruokavaliosta. Men det här med alltså den här idrottsprodukter, idrottslivsmedel, det är ju en jättestor business och det finns ju hyllvis med mycket olika produkter. Det är sportdrycker, återhämtningsdrycker, olika energidrycker och så här. Och sen också massa olika piller. Och eftersom det är en jättestor marknad så är ju nog liksom de som producerar det här, det är ju deras intresse att få oss och få våra ungdomar att tänka att den här pyramiden går, där ser ni 2 pyramider. Den här till vänster är det som många av de här som tillverkar de produkterna vill få oss att tro att det är härifrån vi ska börja. Att verkligen se till att vi har de här
supplements, alltså att vi har olika tillskott i olika slag. Och sen trappar det ner där. Men ser vi på forskning, ser vi på vad experterna säger, så börjar den här pyramiden från andra hållet. Att verkligen sätta basen först. Och det handlar om helt vanlig mat. De får in tillräckligt många måltider, tillräckligt mångsidig mat. Och det är det som stöder liksom utveckling och det här återhämtning och tillväxt och allt det här. Sen kan man hoppa upp ett steg när man har den basen i skick. Kan man hoppa upp ett steg. Då pratar vi om det här idrottsnutrition, sportnutrition. Och där blir det lite mer så att okej, vi kan tänka lite mer med timing. Vi kan tänka lite mer att få exakt rätt mängd vätska i olika skeden och lite att hur gör man det här optimalt, optimering alltså. Det är inte nu i den här åldern som era ungdomar är om det är på det här högstadienivå. Sen den där sista delen, och den är inte liksom aktuell på det sättet i den här åldern, att det är massa tillskott och liksom på det bygg. Det finns en del tillskott som det kan vara nytta av, men som ungdomar så är det att man först och främst då från kosten får det man behöver. Och jag fick här på förhand frågan om, vi ska se här på det på nästa. Då fick jag speciellt frågan om hur det är med sporttrycker och hur det är med återhämtningstrycker. Eli mä sain etukäteen todella hyviä kysymyksiä. Yksi oli siitä urheilujuomista ja toinen oli palautusjuomista, eli näitä valmiita palautusjuomia. Ja ensiksi mä sanoisin sitä, että kannattaa miettiä vähän sitä oma tilanne. Ja kannattaa myös miettiä, että mitä se tuote on, koska markkinoilla on todella paljon erilaisia tuotteita. Ja kaikki ei edes ole välttämättä edes tarkoitettu urheilijoille. Vaikkapa saadaan sitä kuvaa, että se voi olla joku energiajuoma, mitä ei ole niin kuin suunniteltu urheilijoille, että se tukisi sen urheilijan tarve. Ja mulla oli myös jossain vaiheessa urheilija, joka oli varma, että hän käytti urheilujuoma pitkän kilpailupäivän aikana. Mutta sitten kun tarkistettiin, että mitä tämä tuote oikeasti sisältää, se oli niin kuin semmoinen nesteytyskapseli. Eli siellä oli 0 kaloreita, 0 grammaa hiilihydraatteja, mutta siellä oli kyllä ne suolat. Siis ihan hyvä sillä tavalla, että lisättiin niitä suoloja, mutta kun hänen tavoite oli lisätä energiaa, lisätä tarpeeksi paljon hiilihydraattia sen kilpailupäivän aikana. Eli sitä myös, että kannattaa katsoa, että mitä se tuote oikeasti on. Onko se, mitä sä haet sieltä? Eli jos haetaan hiilihydraattia kilpailupäivän aikana tai treenien aikana, pitää varmistaa, että se tuote edes sisältää sitä, vai onko se semmoinen, joka ei sisältää hiilihydraattia. Sitten se ei ole tarkoitus siihen tarkoitukseen se paras vaihtoehto. Sitten näitä palautusjuomia, mistä tuli myös kysymys. Eli sillä tavalla se etu niissä on, että ne on helppo ottaa mukaan ja ne säilyy hyvin vaikkapa huoneen lämmössä. Monet ainakin niistä, mutta ei ne sisältää mitään semmoisia maagisia aineita, että ne olisi parempi kuin ruoka. Eli jos ollaan kohta lähdössä kotiin sen treenien jälkeen tai suoraan kotiin ja tiedetään, että päästään syömään heti sen treenien jälkeen, kyllä saadaan ihan yhtä hyvin ne ravintoaineet taatu sieltä niin kuin ateriasta sitten. Että ei se palautusjuoma voittaa sitä. Ja jos mietitään, että monissa palautusjuomissa, eli näitä valmiita ainakin on sitten 20 grammaa hiilihydraattia. Ja se sama, ei kun 20 grammaa proteiinia mun piti sanoa. Ja se sama 20 grammaa proteiinia saadaan vaikkapa jos syödään pari voileipää, jolla on 1 kananmunaa ja sitten juodaan vielä maitolasillinen, siis lasillinen maitoa. Eli sieltä tulee myös 20 grammaa proteiinia. Että ei se ole sen enempää sitten. Mutta siellä voileivästä saadaan lisäksi aika hyvin muita ravintoaineita sitten. Mutta välillä se vaan voi olla helpompi ottaa se palautusjuoma mukaan kuin se voileipä ja se maitolasi. Tämä vähän vaihtelee sen mukaan, että missä ollaan ja miten se oma tarve on. Mutta mä sanoisin, että en välttämättä sanoisi mitään kieltoa, että ei saa käyttää tai saa pakko käyttää, vaan se oman tarpeen mukaan. Ja myös se, että annamme kuitenkin näille nuorille se
se tunne, että he pystyy myös ruoalla saada se, mitä ne tarvitsee. Että ei nekään nostaa nämä urheiluelintarvikkeet johonkin niin kuin korokkeelle, että ne olisi niin hyviä, niin maagisia. Kyllä me saadaan myös niin kuin ruoasta se, mitä tarvitaan. Mutta ei mitään tämmöistä kieltolinjaa, mutta eikä mitään semmoista pakko käyttää linjaa. Se riippuu siitä, että mitä se oma tarve on. Jos on kestävyysurheilija ja treenaa paljon, että monta tuntia, että kyllä ne urheilujuomat sitten on hyvä lisää sen treeneen aikana. Jos on sellainen treeni, mistä halutaan oikeasti, että on myös se energia niin kuin tarpeeksi. Mutta se, mitä mä siellä alussa vähän sanoin, että riippuu myös siitä, että jos otetaan nämä urheiluelintarvikkeet enemmän sen takia, että ei saada syöty tarpeeksi paljon ruokaa, sitten se ravintoaineiden saanti jää vähän puutteelliseksi myös. Sen, vi pratar inte desto mer om de här liksom, tillskotten som kan möjligtvis ha effekt på prestationsförmågan. För jag säger inte att det gäller för högstadieungdomar överhuvudtaget. Men varför jag vill ta fram den här listan ändå är till visa hur kort den är. Om ni tänker på de där hyllorna med alltså olika piller, i alla former. Men sist och slutligen är den väldigt kort, den här listan över vilka produkter som eventuellt möjligtvis kan ha prestationshöjande effekt och liksom vara tillåtna. Att inte handla om något dopingtillskott då. Så den är kort, den där listan sist och slutligen. Och det är ju inte den bilden som tillverkarna vill att vi ska ha av det här. Sen bara som en minneslista om vi tänker på olika tillskott. Att har vi inte behov för det så använder vi inte. Det finns alltid risk, speciellt om vi tänker på tabletter och kapslar och så här, så finns det ändå alltid risk att det är kontaminerade med någonting eller att det till och med innehåller några förbjudna substanser. Så inga onödiga, finns det inte något behov för att ta det tillskottet så undviker man det. Och det är ett tillskott som innehåller väldigt många olika det här, alltså ingredienser, så är det bättre till en ländborste och hitta ett som verkligen innehåller det vad man är ute efter då. Och man ska veta varför man tar det här. Vad är det man vill åt med det här? Och man faktiskt läser den där innehållsförteckningen så att det inte går som för min idrottare då som trodde att det var en sportdrycka men istället var det en sån här elektrolyttablett. Och inte från några skumma källor ska man skaffa det här då, utan faktiskt från trygga, och i Finland har vi lite bättre koll på nu, men inte finns det där heller garanti att det inte skulle finnas någon kontaminering då. Och när jag i somras studerade med de här australiensiska sportdietisterna, så där har de nog de här tillskotten är mycket mer utvecklat där, och de har liksom att där finns det sådana nationella system som verkligen testar tillskott, att de har någon sån här hasta-stämpel, och har det här tillskotten hasta-stämpel så då vet man att det är tryggt att använda. Det har vi inte i Finland. Och då var det liksom att det var det där hasta-stämplet så gällde då för vissa sån här, vad heter det, batch, alltså för vissa nummer av de här produkterna. Det var inte så att det omfattar alla produkter där då. Och det var inte så att det omfattar tillverkarens alla produkter, utan det var som man kunde se där då, att vilka är det, så var det de att kunna använda i så fall. Så de har lite bättre möjlighet till rekommendera vad som är tryggt att använda. Att den här sportdietisten där som fungerar som min mentor under den här utbildningen, så en stor del av hennes, hon var då för några ganska stora klubbar, var hon sportdietist, och stor del av hennes tid handlade nog om att ge råd om olika kosttillskott, men det var ju då på elitnivå, det var ju inte på ungdomsnivå. Att nu har det ju samma som vi har där, att på ungdomsnivå så är det inte så här via piller och tabletter man ska få det man behöver, utan då är det via maten, eventuellt sporttryck, eventuellt återhämtningstryck, om man vet varför man tar det. Att man har kollat på det sättet.
Den här bilden var då från deras sån här kampanjer om Food First. Real food, real benefits, no risk. Som påminnelse med att de har ett bättre utarbetat system än vad vi har. Okej, jag hoppas jag har ännu en del folk med mig här på linjen. Jag vet att ni har lyssnat aktivt redan en timme. Vi tar den här sista delen. Där pratar vi om asenne, alltså just den här attityden. Vad är det vi vill ha fram? Det här är från Olympiakommitténs, det är väl från den här Fostra till idrottare boken. Och där är det här att man funderar på det, vad är det som, hurdana matförhållanden har familjemedlemmarna? Hur pratar ni om mat hemma? Vi kommer inte diskutera det här desto mer, utan det här är frågor som jag skickar med er till fundera på. Är måltiden en trevlig händelse som är gemensam för hela familjen? Finns det utmaningar eller svårigheter med gemensamma måltider? Och det här är väldigt, även om mina barn inte ännu är så gamla så att jag har inte tonåringar, men jag är väl införstådd i att det finns andra utmaningar när man har tonåringar än när man har barn i det här lågstadiet. Men ändå att finns det möjligheter där ändå, även om det finns svårigheter, men finns det möjligheter till de här gemensamma måltiderna och använder man sig av de möjligheterna? Ja sanoisin myös, että todella hienoa, jos se nuori voi olla mukana jo jos siinä vaiheessa, kun vielä asuu kotona, voi olla mukana niin kuin vähän siellä ruoanlaitossa, suunnittelussa näin, koska se on todella hyvä taito, mitä he sitten kantaa mukaan. Eli se on eväitä, mitä te laitatte mukaan sitten jatkossa, että osaa siinä vaiheessa, kun muuttaa pois kotona. Vaan huomattu aika monta kertaa, että se on aika iso shokki sitten näille nuorille, kun yhtäkkiä se koko vastuu on siis oma vastuu siinä, että nyt pitää huolehtia kaikista heti. Eli antakaa heille myös mahdollisuus silloin, kun heidän aikataulu antaa myötä, olla mukana siinä ruoanlaitossa ja saa vähän suunnitella. Ja vältetään tämmöistä mustavalkoista ajattelua. Todella paljon on puhetta siitä, no se on ehkä mennyt vähän ohi nyt, mutta jossain vaiheessa oli ne hiilihydraatit saatu todella huono maine. Ja kun ne hiilihydraatit on sellaisia, että ne, joka on aktiivisia, tarvitsee niitä. Eli sitten jos samalla muut puhuu huonosti hiilihydraateista, se voi olla todella haastava sillä nuorille urheilijalle uskaltaa syödä tarpeeksi paljon hiilihydraatteja. Että se tarve menee, tai se määrä menee oman tarpeen mukaan, mutta vältetään se, että olisi tämmöistä mustavalkoista, että tämä on sallittu, tämä on kielletty. Tämä on myös semmoinen asia, mitä on helpompi sanoa kuin ehkä toteuttaa sitten. Lopuksi, ja sitten otetaan vielä ne kysymykset siinä lopussa, mutta lopuksi mä nostan esille se, että mitä mä huomaan mun vastaanotolla. Vad är det som jag under de här åren ser på min mottagning och när jag tänker på idrottare överhuvudtaget? Så kyllä valitettavasti aika usein urheilijat tulee vastaanotolle sen takia, että haluaa vaikuttaa siihen painoon. Siihen ei välttämättä ole mitään tarvetta, mutta se on monille jäänyt päälle semmoinen, että paino pitäisi olla matalampi. Sitten olisi parempi urheilija, ja kun se ei aina vaan mene niin. Sitten kun käydään läpi se ruokavalio sen urheilijan kanssa, ja monesti kyllä todetaan, että siinä ruokavaliossa löytyy ihan hyviä asioita, mitä voidaan kehittää. Ei niin, että vaikutetaan siihen painoon, vaan niin, että vaikutetaan siihen suoritukseen, mutta muiden keinojen avulla. Ei tarvitse puhua siitä painosta. Ja sitten mä saan vähän, jos karkeasti mietin, mä saan 2 reaktiota siihen. Eli mä saan se reaktio, että se urheilija on todella iloinen siitä ja sanoo, ihanaa, että mä saan syödä jatkossakin. Että on ottanut se painopaine itselle. Ei välttämättä halunnut lähteä siihen linjalle, mutta vaan kokenut, että tämä on se, mitä pitää muokata.
Ja se, että kun huomataan, että hei, mutta tässä voidaan niin kuin kehittää näitä ja näitä asioita, että tämä tulee vaikuttamaan siihen sun suoritukseen. Että todella niin kuin, semmoinen iloinen urheilija, joka lähtee vastaanotolta sitten. Sitten on myös se toinen reaktio, mitä mä aika ajoin saan, eli se, että se urheilija katsoo minua ja on kyynelet silmässä ja miettii, että tämä ei voi auttaa minua, että tämä ei ymmärtää minua. Että siinä vaiheessa on jo tavallaan se häiriintynyt suhte syömiseen on ehkä jo kehittynyt, ehkä jopa semmoinen niin kuin syömishäiriöajattelu. Ja se ei ole enää kyse siitä, kun hän tulee se paino, niin sanottu, mitä hän kokee tuon painohaaste, tulee vastaanotolle ja sanoo, että se on sen takia, että hän haluaa niin kuin suorittaa pahempi, mutta se ei ole kuitenkin se, mitä hän hakee, että kyllä se on vain se painon pudottaminen, mitä on siinä se ykkösasia. Ja siinä vaiheessa ei sitten auttaa, että me yritän se, että boostataan sitä suorituskykyä muilla keinoilla. Eli paino on semmoinen asia, ja minkä takia tullaan vastaanotolle, ja mun mielestä ja kaikki nämä mun kokemukset ja kaikki nämä mun opit niin kuin erilaisista koulutuksista on just sitä, että meillä on niin paljon muuta asioita siellä ruokavaliossa, millä voidaan vaikuttaa siihen kehitykseen. Että se paino on aika niin kuin sen listan loppupäässä, jos niin sanoo. No annat som jag ser så är ju nog det här man kopierar elitidrottaren. Alltså vi vuxna måste vara noga med att göra skillnad på att pratar vi om ungdomar eller pratar vi om en elitidrottare. Och även om vi i media får läsa om vad elitidrottare gör med kosten, så betyder det inte att det är någonting som ska kopieras till den här ungdomen. Precis på samma sätt som inte vi kopierar elitidrottarens träningsprogram till ungdomar, ska vi inte heller kopiera kosten. En vuxen elitidrottare så har redan varit igenom det här skedet när de har byggt en kropp som ska tåla den där belastningen och sen tåla eventuella justeringar i kosten. Elitidrotten har dessutom, de flesta i alla fall, har dessutom ett helt team runt sig som är med och stöder. Så gör de nog kostförändringar så har de stöd, de har uppföljning där. Medan en ungdom som gör några kostförändringar gör det ganska självständigt många gånger tyvärr. Men även om elitidrottarna har det här hela teamet runt sig så betyder inte att alla elitidrottare ska göra kostförändringar. Och här var ju Charlotte Kallas bok som kom nu då i höstas, det här Skam den som ger sig. Så där berättade hon om när hon hade då fått råd om hon skulle modifiera kosten. Hon skulle minska någon kilo och modifiera kosten, och det funkar inte alls. Att det var en av de här sämre säsongerna, och alla de tankar som kretsar hela tiden kring mat, de skulle minska på det. Så att det betyder inte att det är bra för en elitidrottare heller. Men det är absolut inte bra för en ungdom. Det där, så att, eftersom vi inte kopierar elitidrottarnas träningsprogram, våra ungdomar har inte samma långa erfarenheten och byggt den samma kropp som skulle tåla belastning, skulle tåla eventuella förändringar i kosten, så ska det inte heller kopieras i elitidrottarens kost där. Sen märker jag väldigt mycket fokus på detaljer. Ska jag äta så här eller ska jag äta så här? Och så glömmer man bort den där stora helheten som egentligen är det som påverkar. Så att istället för att fokusera på de där detaljerna så se att vad är det i praktiiken. Eli aika usein halutaan keskittyä siihen yksityiskohtiin, kun se oikeasti pitäisi olla se, että mitä tapahtuu oikeasti siellä käytännössä ja miten ne isot palat siellä palapelissä, onko ne paikalla. Ei niitä pikku yksityiskohtia sitten. No min dröm inför framtiden, jag kan vara ärlig med att säga att jag tror tyvärr det har lämnat lite på ett drömstadie. Jag hoppas att jag har fel, att jag under min arbetskarriär får se ett ändrat klimat om hur vi pratar om kost och kropp. Att vi ska kunna prata om kost och kropp på ett positivt sätt. Mä toivon kovasti, että tämä tuu muuttumaan vielä
mun työuran aikana. Että se, että me oikeasti puhutaan kehosta ja ruoasta positiivisesti, myönteisesti. Sen så hoppas jag väldigt mycket att vikten ska bli en neutral faktor. För som idrottsnutritionsspecialist så ser jag så många det här möjligheter att vi skulle kunna använda oss av vikten bara som den faktor den är. Att det inte ska vara laddat med en massa känslor. Men idag så vågar jag inte använda det så som man skulle kunna göra för att man ska kunna få andra fördelar. Det handlar inte om att vi ska optimera vikten, utan det handlar om att bara använda den som en faktor. Till exempel om vi har ett träningsläger med uthållighetsidrottare och de här idrottarna har jättebra planerat program. Det är kanske en vecka, väldigt tuffa träningar, mycket träningar. Och lyckas de få in tillräckligt mycket vätska, tillräckligt mycket mat under de här dagarna, så ska nog vikten hållas ganska stabil ändå. Det är inte så där att de ska tappa i vikt under det här lägret. Det är ju inte som en målsättning heller. Men om vikten skulle vara en neutral faktor så skulle man kunna använda sig av vikten som en mätare. Lyckas du få in tillräckligt med vätska och mat, kan du fullfölja det här programmet som vi har. Men skulle man nu, så alla de här känslor som finns kring vikten nu för väldigt många, så skulle man nu använda vikten som någon mätare för att se att är du redo för nästa träning? Har du fått fyllt på nästa dags träning? Har du fått fyllt på tillräckligt med mat och vätska? Skulle vi nu göra det så skulle det bli allt för traumatiskt. För vikten, det är så mycket känslor laddade kring den här vikten. Men som idrottsnutritionsspecialist så önskar jag att man någon gång så kom till det att vikten bara ska vara en neutral faktor. Det är bara en nummer, precis som skonummern är det där och vikten är det där, och det är liksom inte något mer känslor med det. För då ska man nog kunna använda sig av det. En annan möjlighet är just det här att de gör faktiskt de där vätskeberäkningarna, att se att är du den som har tappat väldigt mycket vätska under träningar, eller är du den som inte tappar så mycket och du ersätter väldigt bra det vad du tappar. Men att där kan man inte heller, för att det är så mycket känslor kring den här vikten. Så jag hoppas att vi någon gång kommer till det att den ska vara helt enkelt en neutral faktor. Och vi har ju många idrotter som där man nog hamnar till använder sig av vikten. Alltså är det en viktklassidrott eller är det som bara för en skidåkare som behöver veta vilka skidor man ska ha när säsongen börjar. Man behöver veta vikten. Men att det är känsligt. Men jag hoppas att vi skulle någon gång komma till det att det ska vara en neutral faktor. Sitten vielä lisäksi unelmoin siitä, että me päästäisimme eroon näistä erilaisista myyteistä, mitä pyörii urheiluravitsemuksen ympärillä. Ja se, että me ymmärrämme, että kun puhutaan urheiluravitsemuksesta tai ravitsemusurheilijoille, me ymmärrämme, että siihen kuuluu myös joustavuus, ruokailoa ja se, että katsotaan oikeasti, että mitä se oma taso on, että mitä se oma tarve on, missä vaiheessa sitä urheiluuraa ollaan. Kyllä mulla oli nyt muutama vuosi sitten, kun aloitin vähän niin kuin tiiviimpi yhteistyö yhden urheilujoukkueen kanssa. Mulla oli siellä se ensimmäinen tapaaminen ja sen tapaamisen jälkeen tuli yksi urheilija mulle sanomaan, että mä mietin kyllä tätä, että onko se niin fiksu, että me puhutaan sitä ravitsemuksesta. Kun mä mietin, että ei vaan se niinku aiheuttaa jollekulle niinku, häiriintynyt suhte syömiseen. Todella hienoa, että se urheilija tuli niinku kertomaan sitä hänen huolista. Mutta kyllä mulle jäi myös se olo siinä, että kyllä tähän urheiluravitsemukseen liittyy niin paljon niitä vanhoja myyttejä, jos se on se vastaanotto. Kun halutaan satsata siihen ravitsemukseen ja satsata siihen ravitsemukseen, että se on tukena siellä urheiluuran niinku, tai urheilukehitykseen. Että se on, sitten meidän pitäisi puhua ravitsemuksesta niin, että se on niinku joustava, se tuo sitä ruokailoa tarpeeksi paljon, tulee syöty, eli riittävästi tulee syöty. Ja se ei pitäisi olla semmoista, mitä aiheuttaisi häiriintynyt suhte syömiseen, jos se meidän niinku budskap, mitä budskap on suomeksi, nyt ei tule mieleen, mutta jos meidän niinku sanonta on se. Sitten vielä unelmoin siitä, että
keep it simple, eli ei tehdä tästä monimutkaisempaa tai isompaa juttua kuin mitä se on. Ruoka on yksi tukipilari siellä nuorten kehityksestä ja voidaan syödä hyvin ja oikein todella monilla tavoilla. Ei välttämättä voida sanoa, että syödään oikein, mutta syödään niin kuin riittävästi, syödään monipuolisesti. Ja se ruokavalio voidaan koostaa niin monilla eri tavoilla, että ei ole vain sitä yksi ainoa oikea. Keep it simple, kuitenkin otetaan se tuki siitä, kuin mitä voidaan saada. Tätä food first periaatteet. Att vi ger också till våra ungdomar den känslan av att de vet hur de lägger ihop en bra kost med hjälp av mat. Det är inte på det sättet beroende av att köpa in olika produkter för att få det här på sitt behov täckt. Det var lite drömmar inför framtiden. Och vi har väl cirka 10 minuter kvar, så jag tror det kom någon fråga nu i chatten. Men annars så får ni ju, om ni har några frågor som kommer i efterhand, så är det helt okej att ni skickar. Men jag behöver inte liksom ta några så här individuella diskussioner där per mail. Men att är det någon kortare fråga så kan ni skicka, så försöker jag svara efter bästa förmåga. Och är det så att ni vill verkligen gå igenom den här kosten, så då bokar ni tid till exempel har jag mottagning på Mehiläinen. Då kan ni boka dit. Sen, jag finns på Facebook, jag finns på Instagram, jag finns på LinkedIn. LinkedIn-nätverket jättegärna om ni finns där. Och sen kan jag ännu lägga här i chatten, så kan jag lägga, jag har 3 Instagram-konton som jag gärna rekommenderar åt er. Det ena är till Ursheilia. Jättebra att följa den. Det är ju inte bara om kost, utan det är liksom allmänt om mycket annat också. Och sen är det ett som heter Oma elämäns Ursheilia, tror jag den där finska namnet är där. Som handlar just om det här förebyggande av ätstörningar inom idrotten. Och sen finns då det här Power-initiativ. Det är bland annat Therese Johaug, Anna Haag, några andra kvinnliga skidåkare som har startat det där och helt enkelt för att belysa de utmaningar som finns för kvinnliga utövare. Så jag skriver dem i chatten, så är det någon som vill ha, vi ska se om jag får skriva där. Är det någon som vill ha något tips, så kan ni följa det här också. Vi ska se. Där kom det första, hoppas jag skrev rätt. Där kom det nästa och så OEU. Där kommer det där sista. Så det där är också tre det här Instagram-konton som ni gärna kan ta följ där. Joo, ja mä näen täällä chatissa, että on tullut, onko salilla treenaava nuoren turvallista käyttää pre-workout-tuotteita ja kreatiinia. Pre-workout lähinnä suoraan koulusta treeniin mennessä. Mä seurasin, oliko se syksyllä, kun tuli Norjasta tämmöinen niin kuin vanhempainilta, ja siellä he puhui myös näistä pre-workout-tuotteista ja näin. Ja, niistäkin voi olla se oma riski, eli mitä ne oikeasti sisältää ja näin poispäin. Ja se, että missä iässä tämä nuori on, että jos on yläkouluikäisen, kyllä mä sanoisin, että ruoasta sitten otetaan se, mitä tarvitaan, eli tulisi ruokavalion avulla, että ei näitä tuotteita ottaisi heti siinä. Jos on vähän niin kuin vanhempi nuori, eli rupeaa olemaan täysikäinen ja näin, että voi kokeilla, mutta ei välttämättä ole niitä hyötyä siitä. Mutta siellä kuitenkin, sielläkin, eli kreatiinia mä nyt tarkoitan, että voi kokeilla näitä pre-workoutia, on vähän, siellä on niitä riskejä. Eli pitäisi tietää, että onko siihen oikeasti tarvetta ja onko ne turvallisia käyttää. Ja mä koen itsekin, että se on niin vaikea niin kuin, suositella jollekulle, koska mäkään en voi tietää, että onko ne turvallisia käyttää, kun meillä ei ole Suomessa se semmoinen hyvä systeemi, joka tavallaan leimaa ne tuotteet, että tämä on turvallinen käyttää.
sitten se jää todella sen käyttäjän omaharkintaan. Sitten mä miettisin just sen kautta, että onko siihen oikeasti tarvetta. Oliko mitään muuta kysymyksiä? Tuosta tallenteista on jotakin kysymyksiä, mutta siihen on vastattu. Ja tehdäänkö niin, Martin, että vi stänger av det här inspelningen och så får man fråga med micken om man vill, eller? Ja, absolut. Vi kan göra så. Jag stänger av den här nu. Bara hitta rätt knapp.